Tässä on meidän kaunis juoma. Siinä on muun muassa suolaa, pippuria, aromisuolaa, maustepippuria, paprikaa, kurkumaa, oreganoa, valkosipulijauhetta, karria, valjasokeria, leivinjauhetta, kardemummaa, mitä vittua, 5 pippurimyllyä. Siinä on leivonta kakaojauhetta. Nyt mä maistan tätä. Sä saat kuvata kumpaakseni. Mä en halua nähdä. Se ei ollut niin paha. Maista lisää. Ota isompi hörppy. Se on kissan ruokaa. Siellä on kissan ruokaa. Hei, muuta maista vielä vähän. Otatko sä? En. Ota vielä pikkuhörppy, iso hörppy. Kunnolla. Lasi tyhjäksi. Tää maistuu eniten kaakaolle ja kardemummalle. No pistä sitten lisää suuhun, niin Perkele, mä taidan pistää tänne vähän lisää ja leivijauhetta. sitten juotto. Joo, täällä ei oo vielä leivijauhetta. Kai. Maistuu vasta. Meneekö tää juuso? Joo, tää menee YouTubeen sitten. Lusikka. Tuolla on. Tehdään sen jälkeen 300 siinä. No niin, tää näyttää aika mukavalta sitten. No vähän kokaiinia. Ja muista juoda sitä paljon. No mä taidan juoda sitä. Että kaikki tykkää siitä. Joo, tässä on Miron salainen resepti. Siinä on sitten niitä kissan rapsuja. Lähikuva. Siinä on niitä kissojen raksuja. Niin, mä vähän sekoittelen tätä, jos mä pystyn jopa juomaan tätä ehkä joskus. Väistäpä. No mäkin söin tänään vielä jo 5 kissanraksua tässä välissä, kun me kuunteltiin musaa. Miltä se maistuu? Paskaa, mäkin voin maistaa. No kato nyt. Totta siellä. Mäkin otan. Miltä se maistuu? Mä noudan. No tuossa maistuu sittenkin tuossa maistuu sittenkin noi raksutkin. Otatko sä sieltä? Siinä on semmonen mukava kastike, sä voit ottaa. Häh? Ota tosta yksi kissaraksu. Siinä on kato. No niin, lisää suu. Juo. Liian pitkä video. No ei oo. 2 minuuttia. 2,5, melkein 3. Liian pitkä video, mä juon vähän vettä tässä välissä. Kuvataan juo 5 kiloa. Jos tää nyt on vettä. Toivottavasti se on vettä. No niin, Paljon. haistakaa tätä. Tuoks sun kardemummalta? Niin muuten haisee. Nyt Miro. Sä pystyt siihen. Viimeksi tuo. Hullu juo. Hei, tohtori sekakäyttäjä. Joiko sä sitä paljon? Et varmaan No juo. mä pidin sitä suussa aika kauan. Tai lisää. Ei enää. Joo, itse. En. No oksesta. Pistääks mä pois?